Vittu! Oot sä nyt ihan vittu tosissas? Tervehdys herrat ja herrasmiehet, koska tasan nolla naista kattoo tätä. Meillä on täällä tämmöstä paskaa. Tämmöstä paskaa löytys. Miks tää on näin valonen? Eli tänään me pilataan lohi. Mä tykkään kalasta ihan vitusti, mut mä en tiedä yhtään miten tää kuuluis valmistaa. Joten mä kysyin Pöntsältä, miten tää tehdään. Onko Pöntsä kokki? Ei. Tietääkö Pöntsä mistään mitään? Ei. Mutta me tehdään tää Pöntsä reseptillä. Mut ihan tähän alkuun, ennen kuin mennään kokkailemaan, niin tilatkaa se vitun kanava. Mult puuttuu joku vähän reilu 200 tilaajaa, et saadaan 100k. Me pystytään tekemään se tänään, jos sä painat sitä tilannappia. Tänään! Tänään 100k vittu, tänään! Me pistetään 175 astetta, näin Pönssä sano. 175 astetta. Sitten, seuraavaksi me otetaan täältä kattila. Sitten me toivotaan, että mä muistin ostaa perunoita. Meillä on täällä tarjolla Pirkka. Annabelle. Shout out Anna. Me tarvitaan perunoita reilusti. Jos tää on kilon paketti, mä pistän puolet. Eikö se ole hyvä? Sitten on tiiäks 50-50 about perunoita ja lihaa. Sitten täällä on meidän perunat. Pistämme heidät kiehumaan. Ja Eero on kokki. Eero sanoi, että lohesta tulee parempaa paistinpannulla, mutta kun mä kysyin keneltä tahansa muulta, niin ne sanoi, että siitä tulee parempaa uunissa. Mä kyllä uskon Eeroa. Eero todennäköisesti tietää, mistä puhuu, se tekee hyvää safkaa, mutta nyt me mennään uuniratkaisulla. Kattellaan sitten, kun perunat kiehuu. Kuten huomaamme, perunat kiehuu nytten. Mä en tietää, että onko perunat valmiita, te otatte jotain, tökkäätte niitä. Sitten tietää, onko se pehmeä. Et esimerkiksi tää ei ole nyt vielä ihan valmis, mutta kun nää on menossa uuniin vielä puoleksi tunniksi, niin mä sanon, että tää on nyt Gucci ja ruvetaan lohihommiin. Joten mä en löytänyt tätä reseptiä mistään netistä. Tosiaan tää on Pönssän käsialaa ja me luotetaan nyt, että Pönssä on ekspertti. Ja me pilataan tää vitun lohi. Kylläpäs tää tuoksuu kalaiselle. Tää nyt otetaan vähän, tässä olisi kalaa. Onpa outo, tuoksuu ihan kalalle. Ei tää ollutkaan mikään kala, mutta maistuu kalalle. Niin tää on savuinen lohi. Niin lohi onkin kala, tietenkin. Niin totta, lohi onkin kala. Tuolla pohjalla on jotain vitun smegmaa. Siellä on noin. Ne kuuluu kai raapia niin vittuun sitten myöhemmin. Mä oon näin ymmärtänyt venäläs, ne piti laittaa ylöspäin. Oikeesti mä en vittu tiedä mitä mä teen. Tuo ois voinut maustaa tän kalan kyllä tosta alapuolelta. Niinhän mä tehdään. Silloin on nämä tullut sille lohelle pipi, kun täällä on tämmönen vittu laastaripaska. Kyllä se nyt ei tykkää tarkentaa. Mitähän mausteita me vittu pistetään tilliin? Mihin vittun tilliin? Mitä mausteita me pistetään tilliin? Vittu tää on lohi! Tää on lohi vittu, tää on vittu kala. Laitetaan sinne sitruunamehua, se on kuulemma hyvä. Ihan vähän vittu, mä vihaan sitruun. No okei, okay, mä en vihaa. Mä voisin juoda tätä suoraan tästä pullosta. Mut se maistuu pahalle. Hyvä. Sitten jätetään sinne vähän suolaa. Sitten vähän valkosipulia. Mä sanoisin, että tää on vitun bängeri. Ei helvetti, mä unohdin tehdä normisipulit. Tänne ei tuu sit normisipulia. Vittu mä pistin paljon valkosipulia, jumalauta. Sitten meillä on tilli. Tilli on vitun bängeri. Lähetään sinne vähän hyvän hengen mielessä vähän pippuria. Saatana! Vittu! Mennään kohta tuu lohiseinään niinku nuulo 22. Mitä uuni on silloin, kun kala on uunissa? Niin... Oho, näin pääsee vettä, kun näin... Perkele! Vittu, tää yhdellä kädellä onnistu, saatana! Vereis. Vedenkaatosäleikkö. Water out of potato. I need water out of potato. Tää ei enää oo olemassa, se on vittu dematerialisoitunut. Se on legit dematerialisoitunut, sitä ei ole enää olemassa. Eiku se on tässä. Se on tässä, näin mä löysin sen. No niin, ignoratkaa tää semilikainen pöytä taas, mutta mulla on sama syy kuin viimeksi. Tää pöytä pestään ruuan tekemisen jälkeen, eikä ennen sitä. Ei siinä oo mitään järkeä, jos mä nyt vittu ensin siivoon tän ja sit mä sotken sen. Ammattilaiset ei käyttäisi tätä siivillä paskaa, mutta on oikeesti vitu hyvä
tälleen pystyy jättämään ne ja sit sieltä valuu kaikki vittu vedet helvettiin. Pöntsä ohjaisti mua tekemään näin. Me pistetään tänne nyt nää perunat. Mä lowkey haluisin pistää nää palasiksi. Tarvatkaa, onko mä tekemässä niin? Mä olen laiska. Joo, ja sitten me pistetään sinne. Uskokaa tai älkää, me pistetään sinne kermaa. Mä nyt ostin tämmöstä jotain vitun megaporvarikermaa. Ei se tietenkään tallenna. Tässä on 22% rasvaa, siitä tietää, että tää on megaporvarikermaa. Koska tää tulee olemaan tää koko kastike, niin mä nyt vähän panostin tähän kermaan. Tää jo mun tapasta. Pöntsä sanoi, että 4 desiä. Mä katon silmämääräisesti, katsotaan. Mut se kuulostaa, tai nyt näyttää, kun mä kaadoin tän tänne, niin loogiselta määrältä pistää kermaa tänne. Heitään toinen puteli suoraan sinne, niin. No niin, kertokaa kommenteissa tässä vaiheessa, tuleeko hyvää vai ei, koska mulla ei mitään hajua. Vittu, että pitäisi opetella tekemään lohta niinku kunnolla. Mut tää on aika helppo, jos tää nyt onnistuu. Pitäis tulla kermaisia perunoita, näin se pömpötin sano. Uuni on 175 asteessa. Pöntsä sanoi, että 30-40 minuuttia pistetään ne sinne. Mä pistän siis ajastimen 35 minuutille ja katsellaan sitten 35 minuutin päästä, että mitä täällä on tapahtunut, että onko se vittu yhtään valmis, onko se hyvää, haju, maku, mistä päin. Okei, mä en löydä 35 minuutin ajastin, mä löydän vaan 30-40, niin mä pistän vaan 40 minuuttia suoraan, fuck it, jolo. Jos se palaa, niin se on sitten voi voi. Mä en kans yhtään tiedä, mistä vitus tietää sitten, että onks kala niinku kypsää, mutta ehkä se selviää meille pian. Onko se kanava tilattu? Onko se kanava tilattu? Nyt on mennyt 40 minuuttia, ollaan aika matkustettu ajasta taaksepäin, tai siis eteenpäin, ja nyt on aika ottaa lohi uunista. Mä innolla odotan, että oliko tää ihan vitun paska ja meni aivan pilalle, vai onko se ihan vitun bangeri, koska low key täällä tuoksuu ihan hyvälle. Let's selvitetään. Oliko biggest fail vai biggest win vai jo medium? Jumalauta. Mielenkiintoista. Eli siinä on nyt Pöntsän reseptillä tuotetut lohi- ja kermaperunat. Mä en tiedä mitä mä sanoisin tästä, se lohi ei kauheasti näy siellä. Mun mielestä siitä lohesta pitäisi saada se kuori pois. Se jää vähän mysteeriksi mitä me tehdään se, mut kattellaas. Me tehdään tieteellinen kokeilu. On. No ehkä sillä ei ole väliä, kattokaa se on lähtenyt jo. Tästähän se lähtisi näin, mut ehkä mä otan sen pois vaan kun mä syön. En mua vittu kiinnosta ihan hirveästi TBH. Plus tänkin voi varmaan syödä. Tuskin mä kuolen, jos mä syön lohen ihoa, suomuja. Sieltä taas, kato. Se lähtee hienosti irti. Otetaan tästä annos ja mennään maistelee. Vittu, mulla ei puhtaita lautasia. Ei helvetti. No, otetaan likainen lautanen ja pestään se. Samalla selviää, oliko lohikala. Tervetuloa tänne Mad Adventures kokkishowhun, makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään meillä on vuorossa Jusun keittiö. Ja lohi ja kermaperunat. Ja lähdetään tästä jos me saadaan vähän palasta täältä, niin tää vittu maistelee. Lähtee. Mä en osaa sanoa tästä mitään vittu mielipidettä kyllä. Tää on kyllä ihan hyvä. Okei. Okay. Se on mun mielipide. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan ok. Mun olisi tyyliin pitänyt pistää enemmän suolaa tähän. Näin mä sanoisin. Mun olisi pitänyt pistää tähän enemmän suolaa. Mutta tää on muuten ihan hyvää. Voisin sanoa, että lohi on kala. Lohi tais olla sittenkin kala. Et nyt on sekin selvitetty, että no, pitää löytää joku parempi lohiresepti. Mä tiedän, että lohesta saa parempaa. Tää on ihan hyvä. Tää oli ihan vitu helppo tehdä. 1-5 mä annan tälle 3 pistettä. Tykkää jos tykkäsit ja tykätytyttää tilaa, että saadaan 100K ei tarvii enää montaa tilaajaa. 200 enää, vain 200 tilaajaa. Ja lopetetaan näihin kuvia näihin tunnelmiin, kello on 4:20.